Moikka! Moi! Me tehdään taas semmonen videopostaus tästä viikonlopusta. Nyt on lauantai ja me ollaan täällä naapuritallin asunnossa. Ja me yövytään taas täällä. Joo, mennään kohta ratsastamaan poneja sairaalle. Ja sit me tehdään tänään iltatalli ja huomenna aamuruokinta. Ja sitten ratsastetaan ponit huomennakin. Roosa ratsastaa oman poninsa. Huomisen ratsu. Ponilandiassa ollaan. Tässä testaillaan vähän onnellinen poninomistaja. I found the sorrow when I feel alone. I need to follow in the distance. I hear the pause. Tässä käy vähän tutustuttaa nukkuu tänne paikkoon ja vähän kävelyttämässä ja sitten ratsistamaan kentälle. Themselves alone. I'm hearing the ways that I've left to go. Oh, you know it's the sound that arrests my soul. 'Cause even with the lights gone out, yeah, vähän kiipeillä. I know. Tekee kyllä hyvää. Joo, sohvi. Vesit siitä niillä laukannosta. Jallaukka. Hyvä. Ja pohje. Pohje vaan. Ah! Oi. Herra äsken Nummelassa syömässä ja kaupassa. Hesessä? Ja nyt kaupassa. Västraudus. Ai niin joo! Niin sitten. Nyt kerro. Nyt mä verrat sitten. Yeah.
comb for the seed in the sun. Oliko hyvä treeni? Miltäs näyttää? Oh shit, toi palaa. Tässä on tullut niinku perusruoka. Meillä on joka kerta pizzaa. Me ollaan tosi terveellisiä ihmisiä, kuten huomaatte. No ei, ollaan me oikeesti. Oh my god! Oli ihan vaan pissa. Mä kävin sit suihkusen, mä oikeesti oot näin älä. Siivottu. Mäkin melkein. Ja mä just tulin tota kasaan. No niin, nyt mä verotetaan Indillä. Tällä kertaa siis mä, eikä Roosa. Mitä kans tulee? Don't know. Mä oon vähän hiljuksiaa. Tää näyttää hyvältä. Roosa oli ahkana ja jakso siivoo Indin boksin ihan vapaaehtoisesti. Wow, wow. Ottakaa mallia tästä. Suojat ja satula on. Sitten asuitset.